Mä olen Antti Leskinen. Mulla on yhteensä 12 roolia tässä näytelmässä. Mä olen muun muassa tohtori Mortimer ja mustapartainen mies ja hovimestari Barrymore muiden muassa. Täytyy tunnustaa, että mä en kauheasti luen dekkareita, mutta mä tykkään vakoja romaaneista huisisti. Mä oon viimeksi lukenut John le Carren Pappitalon poika ja niin poispäin vakoja. Mutta sitten telkkarissa tulee semmoinen kuin Harakkamurhat. Sitä mä oon kattelut.